on nimittäin teille voimistelu sitä verran hurja laji, että me päätettiin vähän raottaa näitä harjoitussaloja. Me ollaan Silakan kanssa sitä mieltä, että toista Barcelonaa ei tule, me ollaan hirvittävässä mitalin älässä. Silakka, Permanto-sarja vähän näytille siitä. Lähde sillä liikkilokkisarjalla liikkeelle ja hyvää ryhtiä. Perusasento lähde pyörittää niitä arabialaisia, siitä oikein murjot. Justiin hyvä ilma on välissä komeesti. Kuperkeikkoja pari vielä, puoli volttia voltti siihen perään ja hyvä tasajalka alas tulee, kynttilällä pysyy. Renkailla meillä on oikeastaan vaan yksi liikesarja, se on kulmanoja ja yhden kerran ristiriipunta. Ja murjasu ylös, kulmanoja. Ja sitten ojennus, nilkat suorana, laske ristiriipuntaan, laske rauhallisesti. Ja toinen käsi irti, perä, pisteitä ropisee perä ja laskemaan. joo, sillä pitäis kulta ropista. Ja seuraava teline. No niin, Silakka, rekki on raaka teline, tässä tarvii olla jerkkua rantaa, se olisi meinaa pärjätä. Mä laitan sulle eteen tästä nyt tämmösen aloituksen. Ja sitten polviputteri tästä lähtee. Vuoro. No niin, ja reipas ilme. Ja kieppi, kiintopyörähdys ja valmistuskippi. Purista perseellä ja kieppi perään ja sieltä purotaurus, hyvä. No niin, Silakka, sanois nyt miltä tuntuu tommosen rankan murremisen jälkeen. Tuleeko kultaa Atlantasta? Kyllä tulee. Mun mielestä jumppa on aika hieno.